Tervet saamelis, tervetuloa uuden Limited Modin pariin. Tällä pelataan hampparit vastaa tomaatit Atakanin ja Jiarin kanssa. Mitä äijät, what's poppin' things? Kaikki hyvin, kaikki hyvin. Jes, nyt, nyt mennään tekemään tomaateista murskaa. Hyvä bro, kuuluu, hyvä, hyvä. Ei tässä mitään. Anna mun puhua, kenen kanava tää on, kenen kanava tää? No ei vaan, sori bro, mä puhutaan välillä päällekkäin, mulla on turkkilaisia, mä tykätään puhua päällekkäin, that's the thing. Mut nyt te, niille ketkä ei tiedä mikä tää modi on, niin en mäkään oikein tiedä, täällä on. Mä oon aikaisemmin pelannut tomaatti vasta hampparia, mutta ennen ei ollut laavaa. Mut nyt laava nousee ihan normisti ylöspäin koko ajan. Ja tässä ympyrässä tapahtuu tavallaan se endgame. Sen takia me ollaan menossa tänne. Ja tässä on tällainen seinä, eli vastustajat ei vielä pääse tänne meidän luo. 4 minuuttia 30 sekunnin päästä ne pääsee sitten meidän chillistä tänne messiin. Eli nyt voi luuttaa chillistä rauhassa, täällä on vähän niinku noita bokseja. Ja pääpointtina tässä on se, itseasiassa mä oon kattonut videoa, mä en itse tätä pelannut ikinä. Mut ennenhän meni silleen tomaatit vasta hampparit silleen, että kun sä tuosti tavallaan sen head counter, tai siis sen ison tomaatin, niin siitä sä voitit sen pelin. Mut tässä modissa sun pitää vielä voittaa peli kokonaan. Eli jos vaikka tuot sen tomaatin tai hampparin, niin se ei riitä. Uh-huh. Ennen se riitti, se on vähän nihkeä, saa näin mitä tässä tulee. Mitä äijä nyt bro? Täällä on niinku 15 vasta. Hei okei, okay, meillä on kolme enemmän äijää. Eli minä, sinä, GR. Eli tää voittopeli. Nyt täältä lootatkaa chillisti. Meillä on Grafterikin Unlimited Things. Oo, tänään lennetään. Ja tässä jos kuolee, niin syntyy uusiksi. Et ei siinä mitään. Ai syntyy. Mun mielestä syntyy. Eiku mä en oo varma itseasiassa. Kyllä pitäis syntyy. Respawn, katsotaan lukee respawn. Sormet ristys, hei. Sormet ristys. Niin kauan kun ne tomaatit kuolee, niin sit varmaan. En mä tiedä, saa nähdä. Saa nähdä teidän kanssa, jos tuossa tuolla päällä tilaa mun kanavaa, se ei maksa sulle mitään, meillä on kotku, kun huomaatte. Iso juoma ja kaksi. Mä tuun hakee bro, chillistä mä tuun hakee. Onks täällä folda makee? Sun ote. Täällä mä oon. Meillä on kohta 18 000 tilaajaa täynnä, kelatkaa sitä läppää, missä on mimpit. Täs, yes. Niin. Sit kun meillä on 2 tonttu rikki, sit meillä on iso giveaway, joten jaa sun kavereille. Ja käy kattoo, jos sä oot pistänyt mun itemshop koodin sun itemshopiin. Niin se lähti pois, mulki lähti tänään se pois. Mä en ite huomannut sitä. Mä laitan sen takas sinne. Joten käy kattoo, onko sulla vielä se koodi siellä, jos ei, niin pistä uusiksi, se on dokke tässä. Ja mua voi seurata IG:ssä, mä nyt puhun liikaa, nyt mennään pelaamaan kunnolla. No niin bro, mikä keissi? Missä on jengi? Muurin toisella puolella, tää on vähän niinku Game of Thrones. Mä tarvin AR, mulla on vaan pumppu ja mumppu, ei tässä liitä mihinkään. Täällä on slurppi. Joo, tein slurppi. Täällä on Mimi. Minei. Aha, AR, älä please ota no. Sitä. Kiitos. Täällä on slurppi. Joo, mulla on itse slurppi kans. Okei, okay. Onks siellä antaa mulle kutei? Mihin sä tarvit? Bolttiks. Yes sir, tuu vaan hake. Missä on? Täällä mä oon. Mikä skini toi? Onko toi Jessica skini? Yes. Ei siis tää, mikä tää Hyper, se kissa. Aa! Oh. Vitsi mä olisin Jessica skini. Mä en kattoo onko täällä vuorella mikä keissi. Mä en tiedä saa sieltä folda makea, vois kokeilla. Ottaa joo. Sai, voi vit. No näköjään, voi jumppa nimppa. Tuolla on medkitti, kai sä vedit sen. Eh. Mä tuu tänne. Come here bro, come here. Ooo, spas! Ei mitään, mulla on tässä kämppäjät. Aa, kattokaa, tää vuori laskeutuu. Tai siis tää muuri laskeutuu koko ajan. Mähän näen koko ajan, kun mä en tiedä nähäks mä kukaan, että mistä on jengit on. Tässä on tää mennä, tää on muuri. Alue laskeutuu. Kato, jengi on niin tyhmiä, jengi on tiltis. Miks se bro meet tilttiin? Tuu täällä tää alueessa bro. Niin täs, mitä? Miten jengi taistelee nyt jo? Okei, okay. Tuolla on jengi tässä, heti tässä. Mut ne ei saa vielä meitä. Se on vigu, okei. Okay. Sanokaa jos näet jotain ongelmia tai jotain, niin mä tuun jeesaa. Mä en tiedä, kannattaa sitä softaa, mä otan tehdä tälleen. Eli enää minuutti, eikö mitä? Onko se minuutti enää? Mistä sen ajan näkee? Miten te ammutte? Mä ois voinut kuin grapplaa ylös, joo mä tiedän. Oho! Mä oon safkaa tän nopea tässä. Hukotti sen. Tässä. Noniin, kato toi muuri laskeutuu koko ajan. Mont minuuttia enää jäljellä, mä en näe. Ah, se on varmaan toi 29 sekuntia, okei. Okay. Tuossa on heti saanut katsoa, näetkö jengi on tehnyt basea sinne. Mä katsotaan sit. Äh joo, hamppari, legit hamppari, bro. Onko sulla pekoni sisällä? Minä en syö pekoni, broidi. Onko? Sinulla on pekoni?
Get out! Oi vittu! Holy damn! Uff, joo, tehdään tällään chili base. Hakatkaa maskuu, maskuu. Mä en tiedä mistä ootte niinku se iso pää on, mitä pitää tuhoa. Mä en legit tiedä. Mä en tiedä onks näin... tässä näkee, tässä näkee joo, mitä hitsii. Aha, nyt kato, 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 oh, nyt alkaa, sota alkaa. War is... Hola. Merkata... Oh my god, tää laskee. Okei, mua pelottaa. Hitsi, tää menee nopeesti alas. Mitä? Hemolagi tuli äsken. Hemolactings. The barrier is down. Protect your restaurant. Okei, eli meidän pitää suojaa omaa restauranttia, elikkä meidän ravintolaa. Eli mennään tuonne... Ah, katso, on tossa ylhäällä. Mennään sinne nopein kattoon. Onks teillä mitään launchpadeja? Mulla on launchpad. Pistä. Tuu tähän. Mulla on launchpad. Mihin sä pistit sen? Te olette just sen siihen alun. Aatakaa, miks sä puhukaa? Mä vastaan... Tää on tuolla jengiä. Kysy mulla. Mihin sä pistit launchpadin? Tässä. Mä tuun. Okei, meidän pitää mennä ylös. Ampukaa alas, niin siellä ammu alas rohkeasti. Ammu. Mennäkö näihin? Ei jumppa. Ei vitsi. Ei mitään, mä käyn kostaa sen. Revenge. Kova. Ei vitsi ole pelästy, tuli meidän äijä. Okei. Ihme. Ei tuolla ylhäällä äijä. Mä sain sen yhden chillisti. Hei, laava tulee muuten. Me pitää mennä basiin. Mä tuun basiin takas. Tai siis basiin. Skidi tilalle kyllä. Mä en tiedä oikein. Laita alas kommentti, jos tekin pelata tätä modia ja mitä mieltä sä oot tästä modista. Mä en oikein tiedä, mitä tässä pitäisi tehdä niinku. Kai niinku suojella tota. Niin tossa ei kyllä HP tossa oikealla, okei. Mä edän nopein ison pupun. Vesimielä, miksi sä tuu eloon? Tää on hyvä. Eihän meidän basissa on vielä ketä, eiks niin? Joo ei. Meidän pitää puskea noitten basea, bro. Muuten tää peli lopu musta. Joo, pusketaan. Meitä on kolme enemmän vieläkin. Mut Venä, meidän pitääkö tappaa noin äijät, ketkä niinku estää meidät puskea. Ah, siellä on, kato, siellä on meidän äijä jo. Okei, eli meidän pitää tavallaan kuolla. Sit sen jälkeen niinku ländää tohon. Ai niinku tappaa niitä siellä vai? Meidän pitää tuhoa se bossi sieltä, missä on tässä. Mä tuun ylös, tänne tulee yksi tunkeutuja. Missä on se tunkeutija? Mä en näistä yhtä, täällä on yksi, joka yrittää tunkea tänne. Tässä on yksi äijä. Oh, lokato, kato, laava. Oh my god. Varokaa. Laava nousee. Hei, pusketaan tonne. Mennäänkö tonne? Mulla ei kyllä mitään, millä lentää tonne, mutta okei. Okei, jonkun pitää protektaa tää meidän restaurantti tästä. Ei vitsi, tossa oli toi muu. Mitä vitsi toi meidän puolue? Mä sain sen. Sanokaa, jos näitä äijä meidän basissa. Okei, tomaatti on hakattu vähän. Siellä on meidän äijä protektaamassa, joka antamassa vähän navia. Ehkä pitäis kuolla, et mä pääsen tonne. Käpä, mä rakensin nyt tänne. Vituko. Vitsin kova. Vitsi. Mennään. Mä tuun sinne. Älkää. Hyvä. Tää sit grapper ylös, eiks niin? Ai vitsi! What? Mitä? Siellä. Mä sain sen. Miss is... Tuu, Jar, tuu. Mitä niinku meidän pitäis tehdä? Mä en tajua. Täällä on tää alhaalla, meidän pitää hakkaat alas täältä. Kato, hakkaat... Eiku, ei mitään. Anna sen. Ooo, tosi jännittävä modi kyllä. Uff! Mulla me ollaan valtattu tää, mennään ineen jotenkin. Tästä pääsee ineen. Vitsi tää lagaa. Tulkaa tästä. Ai vitsi! No on siellä, me ollaan Ines! Mä olisin sen yhden reitin, se on se tomaatti, antaka sille vähän poppi. Mä tuun saman tien sinne. Oh my god, kattokaa tätä laavaa, ei saa tippua alas, muistakaa. Erittäin pelottava keissi. Mä tuun sinne GR suoraan Ineen.
Antakaa vaan damagea sille tomaatille. Tees niinku... Oho! Täs. Tänne voi tulla. Mä oon täällä alhaalla. Mä annoin kahdella jäljellä, mä oon ammu. Mä en beisiskö joku muuten. Hyvä Jan, hyvä. Aha, laava! Laava. Mä en pysty rakentaa. Miten me mukaan saadaan toi sitten? Toi laava saa myös damagea siitä laavasta. Eiku siis toi tomaatti tai noin meidän beisit saa siitä. Okei. Nyt on kyllä vähän erilainen keissi meneillään. Tässä on yksi äijä. Mitä sä yrität täällä? Okei, erittäin tiukka tilanne tällä hetkellä. Holy fuck. Mulla on yks HP, what the? Mä saan yhden täältä tunkeutijan. Hei, täällä on kunnon meininki. Onks siellä turretti, joka tuhoa meidän oma? Oh my god, mennä alas. Kaikki mennä alas meidän pääkontrolilla. Mikä toi on toi? Mut miten me mukaan voidaan suojella tätä? Se on tässä, okei. Ai vitsi! Mitä? Miten mä en saanut tota? Oh my god. Okei, meillä on onneksi vähän enemmän heltti kuin noilla. Me pitää vaan tehdä damagea noille. Mä menen suoraan noitten pus. Itse olisi kannattaa SMG, se on kyllä parempi. Okei, turrettei, murrettei, mitään. Suojatkaa meidän base, menkää sinne alas suojamaan sitä. Joo. Mä oon tässä. Mä tapoin. What's up, baby? Mä en tiedä miten pääsen oikein alas täältä. Täältä, joo. Oo, nyt mä annan niille, mä annan damagea. Ammu pura. Oo, tuntuu hyvältä olla täällä. Tästä vaan, oo, me tuhotaan tää. Nyt sulla on paljon HP, 100 000 HP. Noni. Hyvä, tulkaa tänne. Kaikki tuotat samaan aikaan. Ammu. Menkää meidän basis sinne alas. Sinne missä me on hamppari on. Me tuhoan muuten sen. Uu, laitu turretin tähän, vitsin kova. Pakko voittaa, 32. Loppu luojat. Jos meitä oli 10 ei ammas täällä. Meidän basei tuhataan. Meikä tuota niiden myös. Please, me voidaan tää. Holy damn, mikä modi. 14. 13. Okei, mä tuosin kaikki, jotka on meidän basis. Viitsin kova, antakaa meidän basis suojelija. Ehto, tää on GG's in the chat, kata, täällä on kokonainen story. Mä tapan kaikki, tuu vaikka kattoo. Jengi tuo syvi. Älä nyt ammu! Ei! Me saatiin se! Eiku riitä, se ei riitä vielä. Nyt ei tuu varmaan respawn, nyt ei enää pysty respawnaa. Eiku pystyy? Miten tää niinku voittaa sitten? Kato, me tuottiin semmoitten beissi. Mihin tää loppuu? Sitä mä en tiiä. Varmaan jengi alkaa kuoleen. Okei, nyt mä en tiedä mitä me teemme. Meidän maskotti on vielä elossa. Mä en tiedä milloin tää loppuu sitten. Mikä tää keissi on? Mulla ei ammo enää, voi jumppaa. Tää ammo yrittää tuhoa meidän oman beissin. Ai meidän oma? Meidän oma tuhoamaan beissin, mutta mikä tää on? Mikä tekee itse leittää? No, puhotaan sitten.
Alkaa tuotko meenomaan, mitä itse? Niitä on nää viisää jäljellä. Ai vitsi, mä en kuullut tota. Ah, okei, nyt mä en enää pysty respawnaa. Okei, nää 11 vastaan 5. Mä en pysty enää respawnaa, mä en tiedä tätä. Musta on se vittu. Älkää tippuko laavaa. Ai vitsi. Ota siit, sä et pysty enää respawnaa. Pompi se. Muistakaa tekää, että pysty bro, enää 5 vastaan 10. Joo. Kyllä me voidaan tää voittopeli, jos miettii silleen mua loogisesti. Ai vitsi. Ei oo ei jengi tiedä, että kuolee kuka. Ai viitala. Jengi menee laavaa, tietkö? Mä spektaan tälle hetkellä, ketä mä spektaan tälle hetkellä, mä en tiedä. Aatakaa, kuka sä oot tällä hetkellä? Ammu kerran. Okei, okay, okei, okay, mä spektaan sua näköjään. Ammu, tapa. Siin vasemmalla kyllä yks. Okei, okay, guys, you need to kill those. Ne ylös, rohkeasti ylös, kaikki. Niinku ylimpää kerran, siellä on oma äijä. Noniin bro. Hyvä bro. 9 vastaan 4. Me ei voida häviä tätä. Jos me hävitään, niin Fortnite se on tää outoa oma joku. Mut ennen vanha oli silleen, että jos voitit tai tappoi ton niinku noitten maskotin, niin sitten voitti. Oikeat. Joo. Nyt on laittanut laavan tähän jotain siitä. Enää 1, 3 jäljellä. 3 jäljellä enää. Varo vasen, otakan. Jesus. Missä? Se on tyyli siinä. Joo. Vähän vaikea löytää tietysti, kun nyt on 3 äijää välillä. Mä en tiedä, oliks meillä nyt jotain respawn juttu tai jotain. Onks mulla oikeesti niinku 6 FPS? Näet se Journey? Joo, tos. Ah, okei, okay, mä otan sen. Mulla käy FPS 60 koko ajan, lol. Kaks enää, mun soisi, ajatakaa siinä on yksi äijä. Jossain siellä. Siin sisemmällä. Oikealla. Siin sun alla nytte. Oo! Oh! Finisha se. Mitä äijä nyt yks enää? GG's tässä vaiheessa latalas kommenttiin. Mitä mieltä sä oot tästä modista? Mä olin vähän pettynyt tähän. Mä en oikein näe mitään järkeä tässä. Skidi pettynyt. Skidi pettynyt keissi. Joo, esim se lentokone modi, se on niinku oma luokkaa. Se on oma luokkaa. Se oli bangeri. Me ollaan hyvä duo, tuutte näkemään sen myöhemmin. Me kuvattiin stokki teille video siihen. Jillis tillisti. Yks äijä. Otetaan nyt, tuleeks tästä joku tomaten royaal tai hamburger royaal. Sit ei royaal. Ah, okei, okay, hyvä, te rikoitte kaikki alas. Niinku omat äijät myös kuoli, revatkaa äijä. Missä se yks on piilos jossain? Onko siinä? Ei. Me vaan hakataan näitä alas. Ei ku, onko se toi punainen piste, mikä tossa näkyy? Se voi olla muuten se punainen piste, mikä tossa kartassa näkyy. Sitä mä... Vitsi, mä yhtään tajuttu. Eli mene sinne päin. Mun mielestä se on toi punainen piste. En mä näe mitään muuta järkeä, mikä se voisi olla. Aha. Kyllä se on salee se. Tässä ei ole missään, mutta kyllä se on se. Aatakaa vaan rikkoa täällä meininkiä, bro. Mikä tää keissi on? Hei, mä en jaksa etsiä noita. Se on tossa kartasta, toi punainen piste. Hä? Se on toi punainen piste tossa kartasta. Se on mikä just, punainen? Siinä on kato punainen piste. Se on just alla tällä hetkellä tai jotain. Se on tällä hetkellä sun alla. Miks tää äijä nykyään? Siin. Mitä alla, siinä? Siinä. Rikko toi porras. Tää? Ei, se sun ylhäällä olevaa. Se. Se on siinä ylhäällä nytte. Se ylhäällä. Ah! Se oli se piste! 82 tappoa, okei, okay, GG's in the chat. Victor Royale tästä tuli. Ei mitään, voitto on voitto. Kiitos paljon sulle, että katsoit tämän videon tähän asti. Laita alas kommentti, haluatko lisää tällaisia limited modeja, että me pelataan sellaisia modeja. Käy tuomme itemshop-koodia, tuu mun Discordiin, linkki on heti tuossa ylimpäisenä. Kiitos Vesimelalle ja Atakanille. Me nähdään ensi videon parissa, se olisi peace and love, yes sir.